No niin, mä kerron nyt näistä ympäristöhaasteista semmoisesta omasta näkökulmastani, että mä katson turvemaita semmoista tietynlaisesta kuplasta, koska mä olen ollut aika paljon tekemässä niitä tilastoja, missä näitä ilmastopäästöjä raportoidaan. Ja se on nyt tietynlainen näkökulma sitten, ja mä yritän tässä nyt valottaa sitä, että miksi me nyt ollaan kiinnostuneita siitä, että onko ne ohutturpeisia vai paksuturpeisia ja mitä niillä kasvaa. Että kaikesta pitää tehdä nykyään tilastoja, ja nämä on nyt yksi kohde sille sitten. Ja ihan globaalistihan turvemailla on aikamoinen merkitys, että niitä on noin 3% kokonaismaa-alasta, mutta ne varastoi 30% maaperän hiilestä. Ja ne tuottaa 6% globaaleista hiilidioksidipäästöistä. Ja niistä 10-20% on ojitettua. Paljonhan on myös ihan luonnontilasta vielä olemassa. Ja näitä maatalousperäisiä turvemaan päästöjä tulee eniten Indonesiasta, Venäjältä ja Kiinasta, tietenkin isoja maita ja turvevaltaisia. Ja tällä hetkellä sitä raivauspainetta aiheuttaa sekä maatalous- että bioenergian tuotanto. Et siellä on se öljypalmu yhtenä tekijänä, miksi sitten esimerkiksi tuolla Kaakkois-Aasiassa on aika paljon sitä uutta raivausta, että se 1% lisää joka vuosi, niin se on aikamoinen haaste niin kuin tälle ilmastonmuutoksen hillinnälle. Ja tässä on tämmöinen FAO:n kuva, jossa on listattu nyt näitä niin kuin ojituksen vaikutuksia, että siellä on nyt sitten yhtenä kasvihuonekaasupäästöt, mutta sitten on myös tällaisia, kuten monimuotoisuuden vähentyminen, eli on tiettyjä eläinlajeja esimerkiksi, jotka on sitten olleet siellä luonnontilaisilla alueilla, ja niillä on sitten vaikeuksia löytää sitä uutta alaa elämälleen. Ja sitten on nämä vesistö- ja maaperän tilan heikentyminen ja maastopalot tietenkin. Sitten kun kuivatetaan, niin sit voi olla niitä aikamoisia paloja, jotka sitten lisäksi vielä kuluttaa sitä turvetta sieltä. Sen normaali ojitustoiminnan vaikutusten lisäksi tulee sitten helposti aikamoisia näkyviä haittoja, kuten tätä savusumua. Ja tämähän ei ole nyt kaikkien maiden ongelma, että tämä on tiettyjen turvevaltaisten maiden esimerkiksi päästöskenaarioissa tämmöinen asia, mikä vaan pitää ottaa huomioon silloin, kun etsitään niitä päästövähennyskohteita. Et jos meillä on niitä paljon, niin on hyvä miettiä, että voidaanko jotain tehdä. Ja miksi tulee päästöjä? No, Hanna tuossa hyvin kertokin sen, että siellä on sitten aikamoiset varastot hiiltä ja typpeä siinä turpeeseen kertyneenä, ja kun se ojitetaan, niin siinä on se koko kerros, joka on sen niin kuin pohjaveden tason yläpuolella, niin se on alttiina sitten sille, että siellä mikrobitoiminta kiihtyy, ja kun siihen tulee sen ojituksen lisäksi vielä niin kuin lannoitus, kalkitus ja kyntö, niin se vaan voimistaa sitä, että siellä alkaa tämmöiset ihan normaalit luonnon prosessit, eli siellä sitten maaperän eliöt käyttää sitä ravinnetta hyväkseen. Ja siinä on sitten hävikit vesistöihin ja ilmakehään mahdollisia. Aika paljon ne turpeen ominaisuudet tietysti muuttuukin siinä, kun se otetaan tämmöiseen tuotantokäyttöön. Ja mitä me nyt niin kuin tiedetään, siis vesistöpäästöistä ei tehdä sinänsä tilastoja, mutta se mitä meillä on niin kuin noita koetuloksia, niin toi nitraatin huuhtoutuminen voi olla kolminkertaista suurin piirtein verrattuna kivennäismaihin. Fosforin osalta niin se kokonaismäärä tuppaa olemaan niin kuin samanlainen suurin piirtein turvemailta ja kivennäismailta, mutta turvemailta tulee vähän enemmän liukoisessa muodossa, joka on sitten taas leväkukintojen kannalta haitallisempaa. No sitten tämä mun kuva tuossa oikealla puolella, niin se havainnollistaa sitä, että jos me raivataan kivennäismaata viljelykäyttöön, niin se on tuo kaikkein pienin pylväs tuolla, että toki vähän menetetään aina kivennäismaankin hiilivarastoista siinä, että tämä kuvastaa nyt sitä hiilidioksidipäästöä, joka tulee siitä maaperän hiilen vähenemisestä, mutta sitten kun me otetaan sitä monivuotisille, yksivuotisille kasville, niin sieltä niinku
vuosittain menetetään hehtaarilta se 20-30 tonnia helposti hiiltä tai hiilidioksidina laskettuna 20-30 tonnia. Sitten siihen tulee vähän N2O-päästöä, joka on yksi näistä typen kaasumaisista muodoista, että se on myös kasvihuonekaasupäästö, että se on toi sininen osa tuota palkkia tuolla. Et kun siellä on sekä hiiltä että typpeä, niin sitten näitä ilmastovaikutuksia voi tulla molemmissa muodoissa, hiilidioksidina ja dityppioksidina. Ja mitä siellä nyt sitten tapahtuu? Tuo kuva tuossa on norjalaiselta pellolta, johon on isketty semmoinen paalu pohjamaahan, että siinä on niinku seurattu sit senttimetreinä, kuinka paljon se turve painuu. Et toki alussahan se yksinkertaisesti tiivistyy, mutta sitten tiivistyminen vähitellen niinku pienenee, mutta sitten se voisi sanoa, että sitten kun tuossa on mennyt niinku kymmeniä vuosia, niin se on enemmän sit sitä hiilivaraston vähenemistä ja turpeen kulumista kuin sitä itse tiivistymistä, että alussa useita senttimetrejä, mutta sitten tuossa on nyt 40-50 vuotta ojituksesta, niin siellä on sit melkein se sentti vuodessa vielä niin kuin sitä turpeen painumaa. Ja tämän tyyppisiä lukuja on saatu muualtakin, että se on 1,5 sentistä 3 senttiin riippuen nyt sit siitä viljelytavasta ja turpeen ominaisuuksista, mitä siellä sitten niin kuin tapahtuu. Ja varmaan teistäkin moni sen näkee silmällä, että kyllähän se maa painuu. Ja se sentti turvetta sisältää noin 20 tonnia hiiltä ja ehkä tonnin typpeä suurin piirtein. Ja se on sitten kaikki alttiina näille hävikeille. Ja tässä olisi tänään nyt, oltaisiin erittäin mielenkiintoisia, tai mielenkiinnolla kuultaisiin kaikenlaisia näkemyksiä nyt teiltäkin, että mitä tämä nyt niin kuin käytännössä miten näette, niin kuin, että miten näihin hävikkeihin voidaan vaikuttaa ja mitä voitaisiin tehdä. Ja tuossa lainasin sitten kollegalta dian näistä vesistövaikutuksista, että ihan samalla tavalla kuin kasvihuonekaasupäästöt, niin vesistöpäästöt johtuu siitä, että se turve hajoaa ja siellä on myös niin kuin heikkoa pidättymistä siihen maa-ainekseen ja siellä on helposti sit niinku liikaa ravinteita siihen kasvien tarpeeseen nähden. Et tietysti lannoitustarve on vähäisempi, mutta että kun siitä turpeesta itsestään sitten mineralisoituu sitä typpeä esimerkiksi silloinkin, kun se kasvi ei sitä tarvitse, niin siellä helposti on sitä sitten paljon maanesteessä. Jos sitten mentäisiin niihin tilastoihin, niin tässä on nyt Suomen kasvihuonekaasupäästöt, ja siellä tietenkin energian päästöt on se suurin. Ja maatalouden päästöt on, tässä on vuodelta 14, ne on siinä 10% kieppeillä yleensä olleet. Tämä on vähän nyt hankala sitten tämä maatalouden päästöjen esittäminen tilastoissa, koska tässä on vain osa maatalouden päästöistä, että meillä on tämä niin sanottu maataloussektori ja sitten meillä on se LULUCF, olette ehkä lehdistä lukeneet, eli maankäyttösektori erikseen, niin siellä tulee nyt sitten raportoiduksi ne hiilidioksidipäästöt maaperästä. Mä yritän tässä nyt hahmottaa sitä, että miten näitä nyt raportoidaan. Ja se sama turvemaan päästö, N2O-päästö on täällä turvemaasta ja sitten se hiilidioksidipäästö onkin nyt sitten siellä maankäyttösektorilla. Mutta tämä on se kaikkein yksinkertaisin kuva meidän päästöistä. Ja sitten siihen tulee maankäyttö. Se ei ole tässä siis ollenkaan nyt se metsien hiilivarasto ja tämä, mistä nyt viime aikoina on paljon puhuttu. Mutta tosiaan tämän tyyppisiä päästölähteitä meillä on ja näistä pitää tilastot väsätä ja voitte kuvitella, että jos jokaisen lantakasan päästöt esimerkiksi nyt niin kun tilastoidaan, niin ei se kovin tarkka tilasto koskaan ole. Mutta yritetään aina laskea, että mitä meillä maataloudessa tapahtuu, minkälaisia käytäntöjä on käytössä ja mitä se vaikuttaa päästöihin. Tuossa nyt sitten tuolla punaisella on rajattu se äskeinen 11% maatalouden päästöt, paitsi että tuosta traktorista se peräpää, eli se levityspuoli on maatalouden päästö ja se energia, eli se koneen päästöt on sitten energian päästöä, että maatalouden energian päästöt on hyvin pienet, ne on sellainen 2-3% niin kuin Suomen energiapäästöistä, jos otetaan niin kuin koneet ja viljan kuivaus ja lämmitys. No sitten
Eli siellä on nyt siellä maataloudessa on siis metaanipäästöjä ja N2O-päästöjä enimmäkseen. Ja se on niin kuin, esimerkiksi N2O-päästöjä lasketaan sen turpeen hajoamisen lisäksi kaikesta niin kuin typestä, mitä maahan päätyy. Et se on lanta ja väkilannoitus ja kaikki siellä sitten. Ja metaania tulee enimmäkseen eläimistä. No sitten se hiilidioksidi on sinisellä rajattua maankäyttösektoria, että siellä on sitten niinku se kasvillisuuden biomassa, sen muutokset ja sitten maaperän hiilidioksidipäästöt on ne suurimmat, mitä siellä yritetään sitten laskea. Ja kun näitä molempia nyt sit katsotaan, niin tässä kuvassa on nyt sitten tässä vasemmalla puolella se maatalouden päästöt, ja niistä suurin osa tulee maaperästä, että siellä on noin kaksi suurinta siellä ylhäällä, niin siinä on niinku maaperän N2O-päästö, ja sitten siinä on niinku turpeen päästö, ja on toi vaaleanpunainen alue, ja et siitä on aika iso osa sit siitä meidän N2O-päästöstä, nimenomaan nyt tätä turvemaan viljelyn päästöä. Ja sitten jos katsotaan sitä maankäyttösektoria, niin siellä on sitten tämmöisiä negatiivisia päästöjä, eli siis sitä nielua. Siellä on enimmäkseen nyt sitten metsän nielua tuolla negatiivisella puolella. Sitten mitä on nollan yläpuolella, niin ne on sitten niinku niitä hiilidioksidipäästöjä. Että tämä sektori meillä kaiken kaikkiaan siis on miinusmerkkinen, eli se sitoo hiiltä. Mutta sitten ne maatalousmaat on siellä positiivisina plusmerkkisinä, eli toi vaalean sininen tuolla on nyt sitä viljeltyjen turvemaiden hiilidioksidipäästöä. Ja jos sen maatalouden päästöt haluaa nyt laskea yhteen, niin pitää ottaa tämä ja sitten maankäyttösektorilta vielä sitten se viljelysmaiden päästö. Et kaiken kaikkiaan nyt niin kuin tässä noin 6 miljoonaa tonnia tulee näitä maataloussektorin päästöjä ja sitten se 6-7 miljoonaa tonnia sitten niin kuin viljelysmaasta ja ruohikkoalueista. Meillähän ei semmoisia varsinaisia ruohikkoalueita Suomessa nyt paljonkaan ole, että on tämmöinen kansainvälinen termi, niin me luetaan hylätyt pellot tähän ruohikkoalueisiin sitten, ja sitten tämmöiset pitkäaikaiset nurmet, kuten ruokohelpi, on siellä. Ja 60% nyt sit näistä päästöistä, eli maataloussektori plus se ruohikkoalue ja viljelysmaa tuolta toiselta puolelta, niin se tulee nyt näistä turvemaista. Ja nyt päästään sit siihen, että miten se suhtautuu nyt sitten tämä meidän päästölähde näihin muihin. Niin se on samaa luokkaa henkilöautoilun päästöjen kanssa, vähän korkeampi jätteenkäsittely, huomattavasti pienempi, ja lentoliikenne on aika pientä sitten turvepeltojen viljelyyn nähden. Eli nämä on nyt meidän virallisesta tilastosta, ja onneksi tästä ei puhuta kovin paljon julkisuudessa. Tämä ei ole kauhean kivan näköinen kuva, ja ei tämmöistä kauhean mielellään esitä. Mutta tämä on turvevaltaisen maan ongelma, tämä on muualla ihan sama, että mitä on vaikka Ruotsi ja Saksa, niin sama tilanne. Että betoni, no en muista, mutta voin etsiä luvun. Joo. Tuo jätteen käsittely, niin onko se kompostoitu? Se on siis kaatopaikat ja jätevesilietteen käsittely on varmaan ne isoimmat siellä. Ja kompostointi, jos se on niin kuin sitä esimerkiksi kunnollista tämmöistä isoa käsittelyä, ei kotikompostointi. Joo. Indonesiassa varmasti on lentoliikenne pienempää kuin se niiden turvepelto, niin. Ne taitaa olla metsiä siellä enemmän kuin peltoja, ne öljypalmuviljelykset. On, kyllä, juu, ja siis se on niin kuin, se on ihan, juu, nehän on niin kuin globaalisti ihan merkittävimpiä, mitä siellä niin kuin raivauksesta ja vielä tulipalot päälle, niin joo. Suurin ongelmahan lienee kuitenkin niin globaalissa mittakaavassa, niin Juhani Törmäs, Edu. Suurin ongelma globaalissa mittakaavassa lienee kuitenkin laivaliikenne, koska maailman 60 000 rahtilaivaa tuottaa ihan eri tavalla hiilidioksidipäästöjä kuin esimerkiksi lentoliikenne. Me saamme lentämistä jatkaa aika kauan, mutta jos me ostamme kiinalaista rihkamaa, jota tuodaan 23 000
teun rahtilaivoilla, niin ne saastuttaa, koska ne käyttää täysin niin kuin luokatonta rikkipitoista polttoöljyä. Joo, ja tämä oli muuten ihan hyvä sitten, ottaa huomioon se, että voi aina miettiä, kun tällaisen kuvan näkee, että kumpi se nyt on sitten tärkeämpää, ruoantuotanto vai yksityisautoilu. Et kyllähän tässä niin kuin voi miettiä asiata. No, mutta jos mennään nyt tuohon seuraavaan, tämä oli ikävä dia, mutta te pidätte varmaan tästä enemmän, koska sitten tämä pinta-alan kasvu on nyt mun nähdäkseni se suurin ongelma, että tehdään me mitä tahansa sillä olemassa olevalla pinta-alalla, niin tavallaan jos me halutaan näyttää semmoinen kokonaispäästövähennys, meidän pitäisi jotenkin kumota se pinta-alan nousun vaikutus sieltä taustalta. Että mun mielestä voi hyvin kysyä, että onko se järkevää vaatia sitä uutta peltoalaa tilan kasvaessa, koska ei me turvemaata raivaamalla niitä vesistöjä suojella. Eli jos nyt katsoo tätä kuvaa, siellä on raivio, jossa levitetään lantaa siellä taustalla, aika huono kuva, mutta sitten siellä joutsenet uiskentelee tuossa uudella raiviolla edessä, että en mä nyt näe tätä vesistön suojeluna, vaikka se tavallaan se ympäristölupa perustuu siihen, että sitä peltoa pitää olla riittävästi lannan levitykseen. Tuossa on nyt ne samat luvut tavallaan tässä, että jos me nyt sitten toteutetaan se peltoalan lisäys kivennäismaasta, niin se on niin kuin pieni haitta, se kannattaakin tehdä lannan levitystä varten. Et se lannan päästö on suurin piirtein sama, oli se kivennäismaata tai turvemaata. Mutta jos me siitä turpeen hajotuksesta saadaan se 25 tonnia hiilidioksidia plus sitten typen huuhtoumat päälle, niin ei se ympäristön kannalta ole järkevää vaatia sitä lannan levitysalaa. Mutta me voidaan keskustella noissa keskustelusessioissa sitten näistä asioista. Tämä oli tämmöinen lyhyt katsaus. Kiitoksia. Hyvä, kiitos Kristiina. Kiitos. Tuleeko teille mieleen lisää kysymyksiä nytten Kristiinalle tästä ympäristöhaasteiden teemasta? Sieltä takaa. Minä kiikutan mikkiä taaksepäin. Ole hyvä. Turpeen käyttö energiantuotannossa on aika lailla vastatuulessa, koska se on tulkittu uusiutumattomaksi luonnonvaraksi, ja lähinnä tarkoitan sähkö- ja lämmön tuotantoa, eli sitä tuotantoa verotetaan aika rankasti tänä päivänä. Mitä mieltä olet tästä, mikä on turpeen uusiutumisaika? Kiitos, haastavia kysymyksiä. No lukua en voi sanoa, mutta kyllä se nyt on kuitenkin uusiutumatonta. Kyllä se on yleinen näkemys ja myös minun näkemykseni. Niin se perustuu. Se, että se uusiutuu niin hitaasti. Tuhansia vuosia. Onko kysynyt koskaan sitä, että kuinka sinulla on sen nopeasti päästä tällä hetkellä turvemaassa? En ole perehtynyt. Mietipä sitä, se oli 20 senttiä sellaisen rantautuminen kerrosta, niin 18 vuodesta 20 senttiä. Selvä, pitää perehtyä. Varmasti, että miten tiiviisti turve ja rahka on. Täällä on Heikillä kysymys, ole hyvä. Joo, kiitos. Heikki Koskimies. Osaatko sinä, Kristiina, tuossa turvepellot diagrammissa, mikä tuossa nyt on esillä? Tuo Hanna puhui niistä yksivuotisista ja monivuotisista kasveista. Eli jos me vähennetään sitä pellon muokkaamista niin, että viljellään vaan monivuotisia kasvia, niin kuinka paljon tuo tolppa tuosta saadaan alaspäin? No, tämä asia on nyt jaettu kolmeen esitelmään, ja se tulee seuraavassa. Hyvä. Tämä aina seuraavat kysymykset johdattaa Kristiinan seuraavaan alustukseen. Tämä onkin hyvä. Täällä vielä Urholla nousee käsi. Joo. No niin, hiilidioksidihan on myös kasviravinne. Onko sitä laskettu, kuinka paljon peltokasvit sitoo maahan typpeä tätä hiiltä? Ainakin kivennäismaissa tuommoinen vuoroviljely ja palakokasvien käyttö, niin sehän varsin voimakkaasti lisää sitä humuspitoisuutta, eli hiilen sitomista tapahtuu myös toisa päin, että
onko sitä otettu huomioon näissä laskuissa? Joo, se otetaan huomioon kyllä. Että tota se, itse satohan se on semmoinen biomassa, joka on suurin piirtein sama joka vuosi. Että tota, ja se, että jos on näin, että otetaan käyttöön vaikka joku, sanotaan aluskasvi, niin sehän siis on sitten taas enemmän kuin vaikka edellisenä vuonna, jolloin ei ollut aluskasvia, niin kyllä se, niin kun, siinähän on se tietty potentiaali. Sanotaan ehkä 0,3 tonnia, mutta et se, tämmöisillä menetelmillä ei millään saa sitä monen tonnin tota, turpeen hajoamista kuitenkaan korvattua, mutta niitä kannattaa yrittää, ja nekin tulee tuossa seuraavassa esitelmässä sitten. Nämä vaihtoehdot esiin. Hyvä, niistä kuulemme silloin lisää. Otetaanpas täältä, täällä on nyt kaksi kättä pystyssä, annetaan ensin Raimolle ja sitten... Mä en tarvi varmaan sitä. Etäosallistujat ei muuten kuule. Kyllä me kuullaan, mutta... Onko näin? Joo. Aivan, yes. Joo, tuo semmoinen kommentti vaan ihan tästä turvejutusta, kun sitä aina puhutaan energiakäytöstä ja uudistumisesta, niin pitäisi olla suhteellisuutta aina näissä lukemissa, ja meidän pitäisi myöskin ajatella vähän tilannetta yli rajojen, eikä rajata rajojen sisälle aina näitä käsitteitä. Mä olen lukenut yhden virolaisen tutkimuksen Venäjän Karjalan turvesoiden pinta-alasta. On laskettu, että ne lisääntyvät seuraavan 1000 vuoden aikana 1 000 000 hehtaaria. Eikä se tiedä kuin 1 000 hehtaarin lisäystä vuodessa. Siis nehän kasvaa koko ajan siellä joka tapauksessa, että kyllä sitä kasvuakin esiintyy, jos vaan annetaan vapaasti kasvaa. Sieltä sinua näkökulmaa. Haluatko Kristiina kommentoida siihen? No ei nyt varsinaisesti. Joo. No se oli kommentti. Joo. Annetaan Villelle seuraava kysymys. Joo, tosiaan äskeiseen kommenttiin sen verran lisäisin vielä tällaisen toteamuksen, että itsekin olen katsonut tutkimuksia, jossa Suomen turvevarat kasvaa sen sijaan, että ne vähenisi turpeen käytön myötä. Kummastuttaa, että se on silloin uusiutumaton, jos se tälläkin hetkellä kasvaa enemmän kuin mitä käytetään. Kuitenkin energiakäyttö on aika voimakasta Suomessakin. Kokonaispinta-ala siis Suomesta, metsämaalla. Kiitos. Tämä lienee vähän aikamittakaava kysymys, mutta... Kiitos kommenteista, näkökulmia siihen. Hyvä. Nyt minä kurkkaan, ei näy uusia kysymyksiä vielä chatissa, joten kiitän kysymyksistä ja kommenteista. Minusta tämä kalvo oli tosi herkullinen, koska havainnoistaa itselle sitä, että miten tavattoman tärkeitä ne meidän turvemaat on tavallaan hiilivarastoina pitämään sitä poissa ilmakehästä. Et jos me saataisiin se turve pysymään siellä pellossa, maaperässä, niin kuin, että miten valtava potentiaali on tavallaan varastoida sitä maaperään, eikä päästää ilmakehään. Mutta kiitos keskusteluista ja kysymyksistä ja kommenteista.